Tiili, Petri Samuli. Willy the Pimp. 16 kopeekkaa. Naistani. Ahneutta. Vuoristo. Plektrejä ja rumpukapuloita. Chen Buddha Ying et Yang. Nenä. Nykerö nenäksi. Tattari uunipuuro. Ole jalka ja huudan naama punaisena ja haistattelen ja potkin ovia ja mitä milloinkin sattuu. En ihmisiä. Ikää. Pele, sä oot hyvä jalkapallon pelaaja. Pikkukundina kävin varastamassa Ehkalahden kirkkoherran puutarhasta omenia. Sulkisin ydinvoimala. Obamalle puhuin tossa, että pitäisi saada vähän järjestystä tähän Ukrainan tilanteeseen. Putin oli siinä samassa telefonikeskustelussa. Yleensä suutu aina, kun nää uutisia. Näin telkkarista itseni vuodelta 79. Että sian kärsästä saa sähkö. Totuus. Mokalin jurrissa. Kauan sitten. Sitä ei ole tapahtunut vuosikausia.